Okei, ja tämä on mun ensimmäinen kerta tämmöisessä pensionissa. Eli Saksassa ja Itävallassa ainakin, ja Sveitsissä varmaan kanssa on tämmöisiä, niinku, perheillä on niin iso talo, että niillä on ylimääräisiä huoneita, tai sitten ehkä ostanut sellaisen talon. Ja sitten ne on siellä on tällaisia huoneita, mitä ne tuota, niinku, vuokraa tai sille antaa yhdeksi yöksi tai jotakin. Ja tämä on niinku ihan hotellihuoneen tasoinen ja minun mielestä on ihan mielettömän siisti. Mä ajattelin, että minkälaisia kuppasia paikkoja ne on, kun ne maksaa niin vähän se. Mutta tämä on aivan loistava. Ja sitten täällä on tällainen keittiönurkkaus, eli se 25 euroa niin sisältyy periaatteessa tämä huone vaan. Et sitten täällä voi niinku kokkailla itse. Ja sitten on tosi siisti kylppäri. Että tänne voisi vaikka jäädä asumaan pitemmäksi aikaa. Mutta ihan mahtava tämmönen. Ja, tänään mä en oo kauheasti ehkä polkenut. Enemmän mä oon keskittynyt noihin kaksi semmoista erilaista saarta on. Sellainen kaikkein suurin saari, mitä on Podenseellä. Ja se oli Reichenau. Ja sit mä polin vaan sitä ympäri, että ei siellä niinku, mä luulin, että siellä olisi ollut enempi jotakin, mutta ei kauheasti. Ihan älyttömästi siellä oli kyllä kasvihuoneita ja peltoja ja kaikkea semmoista maataloutta. Ja, sitten toinen oli semmonen kuin Mainau. Se on sellainen, että mikä on vaan täynnä kukkia erilaisia kasveja, joku linna oli siellä ja se oli kyllä tosi hienon näköinen ja sieltä oli aivan upeat maisemat. Ja missähän mun matkamittari on? Elikkä 108 kilsaa. Elikkä 70 oli aamulla. Elikkä semmonen niin vähän vajaa 40 kilsaa, mutta sitten siihen kun lasketaan, että on kävellyt, niin varmaan siihen saa ainakin 5 kilometriä laittaa lisää. Että ei kauhean paljon, mutta nyt seuraavat 2 päivää on tarkoitus sitten polkea paljon enempi. Eli mä oon niinku periaatteessa niinku melkein samassa paikassa kuin eilenkin. Eli kun mä olin Kreuzlingissa, niin sitten tästä on sinne ehkä joku, katsotaas, ei siitä näy mitään, semmonen 15 kilsaa on. Ja sitten 2 päivälle jää sitten takaisin mennä sinne Bregenziin, missä on sitten torstai-iltana se yöpaikka. Että rankka urakka on tulossa, mutta mä luulen, että mä lähden nyt kauppaan ja käyn ostamassa jotakin ruokaa tai laittaa jotakin ihan kunnolla ruokaa. Ja sitä ennen kyllä pitää käydä suihkussa. Ja jotakin oli. Ai, Sveitsin rajaylitys. Silloin kun mä lähdin niinku Bregenzistä, mulla ei mitään hajuakaan, missä vaiheessa mä oon mennyt raja yli. Ei niinku minkäänlaista niinku paikkaa on ollut tai semmoisia taloja, että mistä olisi voinut tietää, että siinä on rajaylityspaikka. Ja sitten, no tänään sitten kuitenkin siinä oli vähän poliiseja, mutta ei ne sitten, poliiseja tai sitten niinku, niitä rajavartiomiehiä myös oli. Että ei ne niinku millään tavalla reagoinut. Joiltakin autoilijoilta ne taisi kysyä, että minnekään menossa tai jotakin sellaista. Mutta kävelijöihin ja pyöräilijöihin ne kiinnittänyt yhtään minkäänlaista huomioon. Vähän jänsket, jotenkin tuntui jännältä mennä vaan siitä raja yli, että kuitenkaan Sveitsi ei kai ole EU:ssa, ainakaan niillä ei ole euroa, mutta en nyt mene ihan varmaksi vannomaan. Mutta se oli vähän jännää. Mutta sitten kauppaa.